Tiesitkö, että hoitohenkilökunnan työajasta menee iso osa kaikkeen muuhun kuin itse hoitotyöhön? Ikääntyvän väestön myötä hoitohenkilökunnan tarve kasvaa entisestään. Ja me olemme Medicillä kehittäneet palvelun, jonka tarkoituksena on vapauttaa hoitajien työaikaa varsinaiseen hoitotyöhön. Palvelun nimi on Aitta. Aitta-palvelu auttaa tuotevalikoiman hallinnassa ja terveydenhuollon logistiikassa. Asiakkaamme voi keskittyä omaan tärkeään tehtäväänsä, eli potilaiden hoitamiseen. Aitta huolehtii, että lähivarastossa on aina toimintaan soveltuvimmat, yhteisesti sovitut tuotteet ja tarvikkeet silloin, kun niitä tarvitaan. Aluksi tehdään tuoteinventaario ja tuotemäärät pisteytetään kulutuksen mukaan. Valikoima selkeytyy, saatavuus paranee ja saadaan kustannussäästöjä. Tilauspisteytyksen myötä myös pientoimitukset ja hävikit vähenevät. Hyllylaput kertovat selkeästi tuotteen tiedot ja tilauspisteen. Tuotteet ovat tuoteryhmittäin aina samassa paikassa siten, että ne on helppo ja nopea löytää. Kun tuotemäärä saavuttaa tilauspisteen, Aitta-isäntä huolehtii uudet tuotteet varastoon. Medicin oma varasto Espoossa mahdollistaa nopeat toimitukset koko maahan. Ota meihin yhteyttä, niin katsotaan millainen Aitta teille rakennettaisiin.